Hei kaikille, terve! Mikä meininki? Hyvä! Jaha, siellä on joutu neljäskin kalja jo. Hienoa olla täällä esiintymässä Kontulassa ehdottomasti. Me tultiin tänne metrolla itse asiassa, ja se on hauska mun mielestä siellä metron seinässä. Siellä lukee siis kahdella kielellä. Siellä on Kontula Gårdsbacka. Niin miksi? Siis kuinka moni vittu suomenruotsalainen ikinä tulee Kontulaa? Oikein, siis sen pitäisi lukea muodossa Kontula Gårdsbacka. Okei, no mut sitten me kierrettiin täällä tosiaan eri paikoissa Itä-Helsingissä, ja mä kävin yhdessä sellaisessa baarissa muun muassa, ja juttelin sen omistajan kanssa. Se sanoi, että tämähän on niin kuin vanhaa maaseutua, että siis tuli 30-40 vuotta sitten niin kuin ihan tässä samassa paikassa oli vielä siis oli niin kuin ruohoa ja lehmiä, ja sitten mä kattelin ympärille, niin oli silleen, että no kyllä tämä edelleenkin näyttää olevan aika paljon ruohoa ja lehmiä. Että Tehellisiä. Ja sitten se oli hauskaa jotenkin tulla tavallaan, kun mä tulin siis Kontulaan, tiedätkö, mutta tuli jotenkin sellainen fiilis, että jos sä oot niinku Suomessa syntynyt vaalea ihonen ihminen ja sä tuut Kontulaan, niin se on vähän sama kuin Paavo Väyrynen menisi reiveihin. Siis se on vähän sellaista, no niin, mistä täältä pääsee pois? Ai, onko se aspiriini? Kyllä minä sen voin syödäkin. Jaaha, nyt tanhutaan. Kyllä. Täällähän on meininki kuin keskustan nuorten maatalousnäyttelyssä, jossa näyteltiin joskus muutakin kuin maataloutta. Kiitos kaikille. Se oli omituista, joo. Mutta siis toisaalta oli tosi siistiäkin kulkea täällä, tiedättekö? Koska siis niinku, kerrankin mä tunsin, että mä oon niinku jotenkin se rikas, jolla on kaikkea, tiedättekö? Niinku tyli oma passia. Siis. Ihmisoikeudet ja oma lompakko taskussa, ja sitten mä katsoin, että ei perkele muuten olekaan enää. Okei, no mut sit me tultiin Kontulan ostarille, ja sit mulla on tiettäkö varoitettu, että Kontulan ostari, tää on vaarallinen paikka, kyllä. Ja sit mä tulin tänne ja katsoin, että kyllä nyt on vaarallinen, niin vaarallinen, että on lyöty helvetin iso leikkikenttä tohon keskelle, nyt on kyllä. Ja sit mä juttelin yhden lapsen kanssa siinä leikkikentällä, sit mä kysyin, että mitä sä oikein leikit, ja se oli silleen, että no mä leikin, että mun isällä on työpaikka. Sit mä olin silleen, että no, haluatko, että leikitään yhdessä? Sä olit, joo, mitä leikitään? Mä olisin, että leikitään, että mua kiinnostaa. Ihan sama. Joo, kiitos näistä uploadeista. Se oli hyvä. Joo, ei mitään. Mutta se oli hauska. Mä halusin jotenkin ottaa selvää, tiedättekö, silleen, onks tää niin vaarallinen paikka? Ja siis, sit mä kysyin, sieltä tuli yksi sellainen vartija tuli tänne, ja sit mä kysyin siitä vartijat, että no onks tää niinku sellainen vaarallinen paikka? Tavallaan, käykö tää poliisit esimerkiksi usein? Se oli, että joo, kyllä käy tosi usein. Ne käy joka tunti käy poliisit, että ne käy syömässä tosta, se on pirun hyvä pihvipaikka. Että sellainen. Sitten sit se sanoi, että prostituutio on vähän niin kuin ongelma täällä. Ja sitten mä kysyin, että no ketkä tää sitten niin kuin huoraa. Ja se oli silleen, että no silleen kerran viikossa niin venäläiset ja sitten kerran neljäs vuodessa kansanedustajat. Että. Sitten meille varoitettiin, että Itä-Helsingissä tavallaan, että rasismi on niin kuin ongelma. Ja sitten me juteltiin siis somalien, venäläisten kanssa, ja kaikki on silleen, että ei täällä mitään rasismia, tämä on tosi mukava paikka elää. Siis mihin tämä maailma on menossa, kun ei rasisteihinkaan voi enää luottaa, hemmetti. Ja sitten oikeasti yksi nainen sanoi meille, että no okei, että ensin pitäisi olla muutama suomalainen, että voisi olla rasismia. Että tavallaan, että sekin on niin kuin yksi tapa sanoa sen. Mutta tavallaan mun mielestä Itä-Helsinki on hieno paikka. Täältä on tullut monia hienoja artisteja, siis tyyliin niinku, paljon katuuskottavia artisteja, tyyliin niinku Nylon Beat ja jotain tällaista. Siis, mutta oikeasti niillähän on monta biisiä, jotka koskettaa syvästi itä-helsinkiläisten elämää. Niinku, tyyliin esimerkiksi tämä Rakastuimme Looseriin. Ja siis niillähän on itse asiassa monen biisin niinku sanotukset on silleen, että ne niinku kertoo mun mielestä syvällisesti siitä, mitä itä-helsinkiläinen haluaa elämältä. Silleen, niinku, et, en tahdo asuntoa, vaan satasen lainan.
tunika. Ja sit ilo, siis se, aivan varmasti jotkut niistä sanotuksista on tehty vaan silleen, että Jonna ja Eerin on ollut baarissa ja joku itähelsinkiläinen känninen äijä on tullut selittämään niille ja siitä on tehty ne sanat silleen. Hei, kiitoksia, mä toimistamme, loistavaa. Oli hauskaa olla. Kiitos.